jokaisesta näistä 12 värivuoden ajasta löytyy vihreitä. Mun vihreät on tässä. Yksi näistä vihreistä on juurikin sellainen vihreä, joka korostaa mun ihoa superkauniisti. Elikkä joku näistä on mun ihon vastaväri. Ja katsotaan, mikä se näistä vihreistä olisi. Siitä vihreästä olisi aika makeeta, että olisi vaikka pipo ja kaulaliina. Tai nyt voisi ajatella, että olisi kesämekko tai joku paita, joka tulee lähelle kasvoja. Kesämekko olisi ihana, kun sieltä näkyisi myös jalat ja sääret. Iho näyttäisi kauniilta. Tai vaikka uikkari. No, otetaan tosta noi petroolit ja turkoosit pois. Ja toi on vähän liian vaalea ollakseen mun ihon vastaväri. Nyt meillä jää tämmösiä vaihtoehtoja. Toikin on vielä vähän vaalea. Molemmat aika kivoja. Tää on ehkä tonne mun hiuksiin ja silmiin ihan supermakee. Tää olisi ehkä kaikista eniten ihoa vasten.